ja myöskin tiivistään ehkä, että keissin tavalla, eli jos on asiakas hiipuman kanssa, asiakas poistuman kanssa haasteita, silloin on priorisoitu niihin hoitomalleihin. Jos asiakas hankinnan kanssa on, no silloin se on liigien generointi ja mistä kanavista se liikenne hankitaan. Ja taas sitten, jos se on sen keskioston kasvattamista, niin silloin se on useimmiten niitä ristiinmyyntiohjelmia ja tämän, niin kuin myyntiin keskittyvää ehkä tuotteesta kouluttamista, niin saa sitä tuotteen käyttöä nostettua ja sitä kautta sitten sitä myyntiä ennen. Sitten loppuun mä oon luvannut näitä mokia, niin mä käydän niitä vähän läpi. Eli tää on ihan olemassa oleva esimerkki siitä, että jos ei ole niin kuin IT mukana hankkeessa, niin voi käydä aika huonosti. Meillä on siis vanhassa työpaikassa niin, että oli kolme maata siinä vaiheessa, joille oli otettu automaatiotyökalu käyttöön. Kahdessa maassa sama CRM ja sama verkkokauppa ja offline raportointijärjestelmä. No näissä kahdessa maassa se meni ihan nätisti se integrointivaihe ja saatiin suurin piirtein samoihin aikoihin rakennettua, mutta kolmanteen maahan kun oltiin avaamassa vasta, niin päätettiinkin ottaa uusi ERP käyttöön. Ja se tavallaan aiheutti sen, että sit koko se tekninen integrointi piti tehdä toisella tavalla siihen automaatiotyökaluun ja siihen ei osattu varautua. Ja silloin niin kun oppina tästä vaan, että voi mennä siis kevyesti IT-hankkeessa puhutaan puolenkin vuoden odotusajasta, kun on tarpeeksi kiire IT-osastolla. Vaikka tämä oli integrointin mielessä nopea prokkis ottaa käyttöön tämä työkalu siellä Norjassa, niin se kuitenkin johti siihen, että kun oli niin pitkä jono sen ERP-hankkeen takia, ne odotettiin vuoroa puoli vuotta ja maksettiin lisenssiä sitten sitä työkalusta. Eli semmoinen vähän tietynlainen pitkänäköisyys on hyvä olla noissa ja olla hyvä kaveri sen IT:n kanssa, koska te tarvitte sieltä sitä CRM-dataa, myyntidataa, mahdollisesti muita datalähteitä, niin sen takia se IT:n innostaminen ja mukana pitäminen.